Moikka vaan kaikille. Tervetuloa katsomaan lyhyt esittely Opetushallituksen palvelusta Vardasta, jossa huoltajat voivat katsoa huolettaviensa varhaiskasvatustietoja. Tämä esittelyvideo on suunnattu varhaiskasvatuksen toimijoille. Tietojen tallentaminen Vardaan perustuu varhaiskasvatuslakiin ja Vardassa huoltajille näytetään kaikki tähän tietovarantoon tallennetut tiedot. Tämä tarkoittaa sitä, että näytämme huoltajille lapsen varhaiskasvatustiedot, jotka varhaiskasvatustoimijat ovat tallentaneet valtakunnalliseen tietovarantoon Vardaan. Tätä palvelua voi myös käyttää mobiililaitteilla. Tässä teille avautuu Opetushallituksen oma opintopolkupalvelun etusivu. Opetushallituksen oma opintopolkupalvelu löytyy osoitteesta opintopolku.fi kautta oma opintopolku. Tämän esittelyvideon ajan olemme testiympäristössä ja näytämme vain testidataa. Tämän oma opintopolku etusivun alareunasta löytyy kohta varhaiskasvatustiedot ja kun huoltaja painaa tuota nappia siirry varhaiskasvatustietoihin, niin hän pääsee katsomaan huolettavansa varhaiskasvatustietoja. Huoltajille tietojen katselu edellyttää vahvaa tunnistautumista palveluun suomi.fi-palvelun kautta, eli pankki- tai mobiilivarmenteella tai varmennekortilla, niin kuin näette nyt tässä sivulla. Tällä videolla käytämme testitunnistajaa. Huoltajasta välitetään henkilötiedot väestötietojärjestelmän kautta. Kun huoltaja kirjautuu katsomaan huolettavansa varhaiskasvatustietoja, hänestä tarkistetaan automaattisesti, onko palveluun kirjautuneella henkilöllä huoltajan oikeus asioida alaikäisen lapsensa puolesta. Tässä näkymässä avautuu huoltajalle kaikki huolettaviensa eli lapsensa tiedot. Huoltaja valitsee tässä näkymässä, kenen huolettavansa eli lapsensa varhaiskasvatustietoja hän haluaa seuraavaksi katsoa. Hän valitsee lapsen ja sen jälkeen jatkaa varhaiskasvatustietojen katsomisen näkymään. Tässä huoltajalle avautuu Vardan varhaiskasvatustietojen katselemisen näkymä. Palvelua voi käyttää molemmilla rinnakkaiskielillä sekä ruotsiksi että suomeksi. Vardasta löytyvät kaikki varhaiskasvatustiedot 1.1.2019 alkaen, jos ne on vain tallennettu Vardaan. Ensin huoltajalle näytetään huolettavansa eli lapsensa henkilötiedot. Tässä esimerkki tapauksessa ei näy osoitetiedot, mutta palvelussa ne näytetään huoltajalle. Jos henkilötiedoissa huoltaja huomaa virheitä, tulee huoltajan päivittää ne maistraatin kautta väestötietojärjestelmä. Henkilötietojen jälkeen näkymässä näytetään lapsen varhaiskasvatustiedot. Vardassa näytetään lapsen varhaiskasvatuspäätöksessä tai sitä vastaavassa sopimuksessa olevat tiedot sekä tiedot lapsen varhaiskasvatuksen toimipaikasta. Koska Vardassa käytetty termistö voi osittain erota termeistä, mihin huoltaja on tottunut, Vardassa selitetään jokaisen tiedon kohdalla, mitä tämä käsite tarkoittaa. Lisäksi täältä info-painikkeen takaa kerrotaan tarkemmin varhaiskasvatustiedoista, mitä tähän palveluun on tallennettu. Tässä
näkymässä näkee, että lapsella on varhaiskasvatuspäätös 1. elokuuta 2020 alkaen päiväkoti Silkkilinnassa. Ja painamalla tätä varhaiskasvatuspäätös tekstikenttää hänelle avautuu tarkempia varhaiskasvatustietoja. Näiden kysymysmerkkien takaa huoltajalle kerrotaan, mitä kukin käsite tarkoittaa. Jos lapsen tiedoissa on virhe, huoltaja ohjeistetaan ottamaan yhteyttä varhaiskasvatustoimijaan tietojen korjaamiseksi. Se löytyy täältä kohdasta, onko tiedoissa virhe. Tässä kohdassa näytetään huoltajalle varhaiskasvatustoimijan sähköpostiosoite, johon hän voi olla yhteydessä tietojen korjaamiseksi. Tämänkin takia on erittäin tärkeää, että kaikki tiedot ovat vardassa oikein ja ajan tasalla. Lapsen varhaiskasvatustiedot näytetään vardassa 5 vuotta sen kalenterivuoden päättymisestä, kun lapsi on lopettanut varhaiskasvatuksessa. Lisäksi sivun alareunassa huoltajalle näytetään linkki vardan tietosuojaselosteeseen, jos hän haluaa tutustua tietoturva-asioihin tässä palvelussa. Lopuksi huoltaja pääsee kirjautumaan ulos palvelusta täältä oikeasta yläreunasta. Tämän jälkeen huoltaja ohjataan taas Opetushallituksen oma opintopolkupalvelun aloitussivulle. Ja jos tämän jälkeen huoltaja haluaa katsoa jonkun toisen huolettavansa varhaiskasvatustietoja, hänen täytyy kirjautua uudestaan varhaiskasvatustietojen katselunäkymään ja valita seuraava lapsi. Kiitos, kun katsoitte videon. Moikka!